Hyvää iltaa. Tämä on Suurmestari viihdeohjelmasta tehty esittelyohjelma. Pilvi, kerrotko mikä on esittelyohjelman tarkoitus? Esittelyohjelman tarkoitus on kirkastaa ohjelman idea ja nostattaa katsojien mielenkiintoa ohjelmaa kohtaan. Esittelyohjelman kesto on tasan 2 minuuttia. Selvä. No, mitä sen erikoista meillä on luvassa toisella kaudella? No ei nyt oikeastaan mitään sen ihmeempää. Aika lailla samaa kuin ensimmäiselläkin. Älä nyt hyydy! Älä nyt hyydy! Mä jään sairas lomalle! Miten kilpailijat ovat suoriutuneet tehtävistä? Tää osin hyvin ja maltillisesti. Hei! Mä en yhtään tiedä, mitä mä teen nyt. Otanko, kun mun pää ei toimi. Kun mä oon kattonut tätä ohjelmaa, niin mä ajattelin, että mä olisin tosi hyvä tässä. Taas koko suku nauraa. Uippukele! Tällä kertaa säkin pääsit nauttimaan näistä tehtävistä paljon kokonaisvaltaisemmin. Miltä se tuntuu? No, vaihteluhan on asia, joka monia kuulemma virkistää. Come on me, baby, me, nothing but mammals. Ei tee enää minuuttiakaan teitä tässä maassa. Paljonko meillä on vielä jäljellä tätä esittelyohjelmaa? Alle 1 minuutti. Hienoa. Sittenhän me ehditään vielä katsomaan yksi pätkä. Aa, tämä vai? Olet nuori ja kaunis, mutta... Ei, mä en tarkoittanut tätä. Tarkoititko ehkä tätä? Ei, en tarkoittanut tuotakaan. No harmista ei nyt taida löytyä, mutta valitettavasti esittelyohjelman aika loppuu nyt. Suurmestari. Lauantaisin 8:00, 27. maaliskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Ihanaa, odotan innolla.